Amma alkoi tuomaan tosi paljon sellaista rauhaa mun elämään. Merkityksellisyyttä ja sitä, että rupesi niin kuin ymmärtämään, että mistä elämässä on ylipäätään kyse. Ja Amman esimerkki ihan valtavasti niin kuin inspiroi mua sellaiseen ajatukseen, että sitä omaa elämää voisi kääntää enemmän sellaiseksi niin kuin palveluksi kuin vain niin kuin omien itsekkäiden halujen tai tarpeiden tyydyttämiseksi, vaan että miten mä voin niin kuin tuoda hyvää tähän maailmaan. Mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä menin Intiaan Amman ashramiin ja mä kuulin siellä Amman muusikoitten soittavan, niin musta tuntui, että siinä vaiheessa mun jotenkin niin kuin maailma käännähti ympäri siitä, että tälläkin tavalla voi musiikkia tehdä. Että musiikki voi olla niin kuin väylä johonkin korkeampaan ja sillä voidaan ilmentää antaumusta ja että se on enemmänkin niin kuin sellainen sisäinen tila. Ja mä muistan, että mun suurin rukous olikin se, että voi kun mun musiikki voisi olla tällaista.